Some years ago. Tell me what I did to deserve this. Those great days. You should go. I'm so sorry. Kukaan ei väittänyt sitä helpoksi. I don't want you to go. Mutta loppujen lopuksi, se on sen arvoista. Please stay. I love you. Tänä sunnuntaina kulje tosi rakkauden polkua. This is my happiness. Supersunnuntai. Romanssi. Tällä viikolla Viasat Film HD:llä.